Kalan oikeaoppinen käsittely alkaa jo merellä. Tainnuta ja verestä kala välittömästi. Pamppu helpottaa tainnuttamista. Verestä kala katkaisemalla kiduskaari. Kala on helpompi fileoida, kun kurkkua ei ole leikattu auki. Laita kala välittömästi jäähileveteen. Käytä jäähileveden säilyttämiseen ja kuljettamiseen kannellista astiaa. Etenkin kuljetus helpottuu, kun astiassa on kansi. Muovipintaiset astiat on helppo pitää puhtaana. Ensimmäiset 30 minuuttia ovat tärkeimmät kalan laadun kannalta. Jos kalastat talvella, varo jäädyttämästä kalaa. Kylmäketju ei saa katketa missään vaiheessa kalan matkatessa vedestä myyntitiskille. Katkeamaton kylmäketju on kalastajan vastuulla. Lämpötilasta tulee huolehtia jo kalasatamassa. Käsittele kala pienissä erissä, jolloin kalan lämpötila ei pääse nousemaan. Perkaamaton kala tulee huuhdilla, valuttaa ja jäähdyttää. Esivalutuksessa kaloista valuu suuri osa vedestä pois, mutta valumista tapahtuu vielä kylmähuoneessakin. Hyvin valutetut kalat säilyvät paremmin ja ovat kimmoisia koostumukseltaan. Kalat punnitaan ja pakataan puhtaisiin laatikoihin. Laita kala jäähileeseen ja toimita kauppaan. Nosta kalat jäähilevedestä perkuulaitteen linjastolle. Kalat tulee ohjata linjastosta suoraan jäähileveteen, jotta kylmäketju säilyy. Kalat pakataan laatikoihin ja päälle laitetaan jäähilettä. Fileitä ja pieniä kaloja pakattaessa pohjalle laitetaan reijitetty pohjamuovi, jotta kalat eivät ui sulamisvedessä. Fileiden ja pienten kalojen päälle laitetaan ehjä muovi ennen jäähileen lisäämistä. Näin myyntitilanteessa ei tarvitse erikseen erotella kaloja jäähileestä. Kalat pakataan autoon hilelaatikoissa. Pidemmällä matkalla tulee olla kylmäkuljetuslaitteistot. Vakuumointi ja nopea pakastaminen pidentävät kalan laadun säilyvyyttä. Vene- ja kuljetuskalustot täytyy pitää puhtaana. Laatikoita ei tule laittaa suoraan lattialle. Säilytä kaikki tavarat ja astiat hygieenisesti. Esimerkiksi tyhjät saavit tulee asettaa suuaukko alaspäin. Katkeamaton kylmäketju ja puhtaat välineet takaavat lähikalan laadun verestä kaupan tiskille ja kuluttajalle. Muistuta myös asiakasta huolehtimaan kylmäketjusta kotiin saakka.